Mikä oli parasta uudessa Risto Räppääjä-elokuvassa? No, ne hahmot ja ne vaatteet. Ne oli niin hienoja, rämäkkiä ja värikkäitä. Meillä on täällä tänään Risto Räppääjä paikalla. Vai oliko se näin? Joo. Tai no, niin. Riippuu nyt vähän. Miten otetaan? Otetaanko roolihenkilönä vai omana itsenään? Itse asiassa mä oon nyt tänään Maristona tällä paikalla. Kertoisitko yleisölle, että kuka oikeasti olet tai kuka on nyt tänä vuonna Risto Räppääjän takana? Mä oon Lauri Karo. Kukkuluru, mitä kuluu, meikä räppää, heitä läppää. Tämä on aika mielenkiintoinen hanke. Suomessa 3 isoa lastenelokuvasarjaa tehdään ja nyt ymmärtääkseni trilogian viimeinen osa on tulossa tässä vaiheessa ulos. Kyllä, näin on. Niin todellakin mun semmoisena suurena haaveena ja sitten, mikä sitten toteutui, oli saada tehdä tämän sukupolven lapsille kotimainen lastenelokuvasarja, koska semmoista ei ole tehty. Suomisen Ollia ehkä aikanaan voidaan pitää jonkinnäköisen perhe-elokuvien tämmöisessä sarjana, mutta ei oikeastaan sen jälkeen. Ja nimenomaan semmoinen, mikä kannustaa lapsia olemaan lapsi mahdollisimman pitkään, ettei ajauduta siihen niin kuin aikuisten maailmaan liian usein. Ja se, että ne on niin kuin satuja ja koko se maailma, mikä siellä on, että se on semmoinen niin kuin onnellinen satujen maailma, missä voi kokea välillä jännitystä. Niin kuin kakkosessa oli selkeästi, kakkosräppäys oli semmoinen niin kuin seikkailutarina. Ja sitten toisaalta tämä 3 on nyt ihan selkeästi tämmöinen ihmissuhdetarina. Että kokeillaan näitä erilaisia ihmissuhdekoukeroita siellä turvallisesti sen elokuvateatterin hämärässä. Ja semmoisessa turvallisessa niin kuin maastossa, niin se on ollut mun suuri haaveeni ja nyt se on toteutunut ja ykkösestä ja kakkostahan on tullut ihan valtavasti palautetta, siis todella paljon. Et mä vaan toivon, että tämä 3 tietysti tavoittaa katsojat ja tuo vähintään yhtä paljon iloa heille, kun nyt 1 ja 2 tuntuu palautteen myötä tuoneen. Mistä tämä elokuva sinusta kertoo? Se kertoo niinku ystävyydestä ja erilaisuuden hyväksymisestä ja se on, siinä on mun mielestä tosi hyvä ja opettava juoni. No, mitenkäs itse koet tämän Viileän Venlan? Miten tämä nyt suhteessa näihin aikaisempiin? Niin... Se mikä mulla oli tavallaan tarkoituksena, että missään tapauksessa ei lähdetä toistamaan niin kuin samaa sapluunaa. Eli tietysti kun meillä on vaihtunut pääosan esittäjät joka kerta, koska Risto ja Nelli ovat kirjoissa aina 10-11-vuotiaita, sen mä halusin pitää elokuvissa ehdottomasti ja Tiina ja Sinikka Nopola käsikirjoittajat myöskin näin halusivat, niin Risto ja Nelli näyttelijät ovat vaihtuneet, tässä 3 on erit kuin 1 ja 2, ja mä halusin muutenkin tehdä ne sillä tavalla erilaiseksi, ne on niinku temaattisesti erilaisia. Tämä 1 on selkeästi niinku kotielokuva, tapahtuu paljon Riston kotona ja se perustuu 2 kirjaan, eli se on sillä tavalla ihan erilainen. 2 oli originaalikäsis ja selkeästi kirjoitettu niinku jäähän jännemmäksi seikkailuelokuvaksi, me liikutaan koko ajan, tavallaan semmoinen road movie tai ride movie, kun siinä ollaan junan kanssa matkalla. Ja 3 taas on ihan selkeästi tämmöinen ihmissuhdekomedia, ihmissuhdemusiikkikomedia, lasten friendit, jos voisi sanoa, jossa käydään tämmöisiä ihmissuhdekiekuroita läpi. Että nämä on kaikki erilaisia ihan tietoisesti, vaikka se maailma, räppäjä maailma itsessään on niin kuin visuaalisesti ja musiikillisesti ja äänellisesti niin kuin samantyylinen. Vesissotaa leikittiin ja kilpaa kroolattiin. Mutta sitten tuli viileä Venla ja sitten tuli viileä Venla. Miten oikein päädyit Risto Räppääjäksi tähän oikein haluttuun rooliin ja nuorten ja lasten sankariksi? Kouluun tuli semmoinen niinku lappu, missä kysyttiin, että haluatko osallistua tämmöiseen rooliin, niin mä vein sen äidille ja mä kysyin, että voin mä mennä tämmöiseen, niin mä menin ja sitten halusin vaan kokeilla tämmöistä, että miten kävisi, niin siinähän kävi hyvin sitten ja nyt mä oon sitten tässä. Miten päädyit tähän elokuvaan näyttelemään tätä nuorten naisten haluamaa roolia? No siis mä olin jo siihen polkupyörävarkaaseen, niin koekuvauksissa, mutta sitten Mari pyysi. Mut kun mä olin silloin vielä vähän liian pieni, niin sitten halusin mennä ja sitten pääsin toiselle kerrokselle ja siitä sitten
leffaan. Niin minkälaisia teidän nämä työpäivät sitten oli siellä? No siis aamusta aika-aikaisesta meidät sitten haettiin ja joskus iltapäivällä sitten, että mutta ei se silleen tuntunut kauheasti raskaalta, vaikka niinku oli etukäteen varoitettu, että voi tulla aika raskas kesä, mutta ei se silleen sitten ollutkaan niin. Niin kauan se kesti löytää nuo sanalyhenteet ja muut normaaliksi puheeksi? No siis kyllähän niitä oli joitain niistä silleen käyttänyt joskus ihan niinku oikeasti silleen, että jotkut oli jo tuttui, mutta sitten se meni ehkä vähän jo liioitelluksi silleen, just nämä kaikki OMG:t ja LOL ja kaikki nämä. Niin ei niitä ehkä niin paljon silleen käytä oikeasti niin kuin arkena, mutta sitten kyllä nekin tuli luonnolliseksi, kun niitä muutaman kerran hoki. Niin tässä oli sitten vielä lisäksi, että sinun piti vielä laulaakin. Joo, no laulaminen on ollut mulle ennestään jo tuttu juttu, kun mä oon laulanut oopperan lapsikuorossa vuodesta 2006. Ja mä oon aina tykännyt hirveästi laulamisesta. Niin siinä ei ollut sinänsä niin paljon haastetta, vaikka oli siinä vähän jotain. Mut se oli aika silleen helppo juttu kuitenkin. Mitä se chillaa tarkoittaa? Ja se OMG? No, kun saatat isisti, sä sanot chillaillaan. Ja OMG on oh my god. Siis ihmettelen, ihmettelen vaan. Kun sä haluut olla vaan, sä sanot hengaillaan. Ja sale se on varmasti. Tää sale tietysti tietty hoidetaan. No minkälainen ohjaaja tämä Mari on? Että teillä on kuitenkin varmaan aika tiivis yhteistyö ollut. Joo, siis Mari on ihan mahtava ohjaaja ja tosi kannustava. Ja sille, että ei niinku osaa olla tietenkin myös tiukka, ettei sellainen, niin kuin, että ei päässyt ihan käsistä, mutta tosi niin kuin kannustava ja tosi mukava ja on ollut tosi kiva tehdä työtä niin kuin Marin kanssa. Mari on siis tosi kiva ja kiva ohjaaja ja osaa tosi hyvin ohjata ja silleen, että se on tosi mukava. No, nyt kohta elokuva on tulossa Valkokankaille ja muuta, niin miltä se tuntuu ja miten koulukaverit on suhtautunut asiaan? No pääasiassa positiivista kommenttia on tullut ja sille on ollut kaverit tosi innoissaan ja niinku ilahtuneita sille, että mä oon tähän päässyt. Sinähän näytät ihan samanlaiselta kuin silloin nuorena. Vänkä tyyli sullakin. Miksi kaikki aikuiset ovat niin hölmöjä? Niissä kirjoissahan, mikä mua niin kuin viehätti, nehän oli ennen kuin ruvettiin tekemään, oli räppääkirjat oli ehdottomasti meidän perheen suosikkikirjoja. Ne oli musta niin anarkistisen hulluja. Ja tavallaan silloin on paljon helpompi niille omille vaillinaisuuksille nauraa jotenkin ja ymmärtää, niin tämä antaa vähän anteeksikin, kun ne näkee komedian kautta. Kyllähän me voitaisiin rauharäppää Lennart Lindbergia ja Elviräppää. Siinähän voisi olla hirviöitäkin, jos niikseen tulee, tai täysin vastuuttomia aikuisia. Mutta kun ne katsoo komiikan kautta, niin itse asiassa niille samalle piirteille, mitkä voi olla joskus aika kauheitakin, niillä voi myös nauraa. Mutta siis tyylilajana vastauksena kysymykseen, tyylilajana oli nimenomaan alussa saakka, kun mä rupesin tekemään näitä, niin mä halusin, että aikuiset on tavallaan karikatyyrejä, niin kuin lasten silmin nähtäjä karikatyyrejä. Jos kun lapsilta kysyy, että millainen setai se on tai näyttelee se äitiä tai isää, se on hyvin mielenkiintoista. Siis sieltä tulee todella mielenkiintoista tavaraa ja usein se on nimenomaan aika karikoitua. Ja se oli se mun niin kuin lähtökohtani, että mä haluan niin kuin lasten silmin karikoituna näyttää ne aikuiset, kun sitten lapset taas on näitä, ketkä niin kuin ikään kuin mihin voi enemmän samaistua, mitkä niin kuin lapset samaistuu enemmän niihin hahmoihin ja myös sitten mahdollisesti aikuisetkin, mutta siis erityisesti lapset tietysti. Missä on aina niitä rämäkkiä, väriä ja räppiä niin paljon ja tapahtumaa ja seikkailua? Niin siinä se on niin kuin aika hyvä. Räppääjä ja Viileä Venla teattereissa helmikuussa.